Morjens! Tervetuloa seuraamaan Jurtsun tubetusta. Tänään boksataan. Tänään unboxataan tämmönen paketti. Ja se oli maailman nopein boksaus. Se on siinä. Mun uusi kamera. Se miksi mä valitsin just tän kameran, niin tää on aika kompakti. Ja huomaamaton, ja tän saa tosi hyvin mukaan joka paikka. Hyvä tässä kamerassa on tän kompaktin, kun on lisäksi tämmönen irrotettava tähtäin. Noin. Ja sitten voi kuvata tällä lailla esimerkiksi, niin katsella tuolta sitten. Tuolta katsella tota kameraa, millä mä kuvaan itseäni. Tämmösen kameran tai tämän rungon saa alta tonnin. Tää on mun budjettiin just hyvä. Ja sitten mä ostin lisäksi tämmösen teleobjektiivin, että boksataan nyt tämäkin. Se on siinä. 55-200. Ja sitten on tämmönen adapteri. Boksataan tämäkin, jokeripokeri box. Ja tällainen tää adapteri sitten on. Tässä ei ole linssiä. Ja tähän saa sitten kiinni muitakin kuin M-sarjan objektiiveja. Nyt mä oon tähän tehnyt alustavat säädöt ja settingit ja ei muuta kuin ulos kuvaamaan. Siellä on näköjään metsässä jo valkovuokkoja. Sinne vaan.